Aha. Tänään testissä Suzuki DS80 vuosimalli 2004. Tää on melkein sama kone kuin PV:ssä, mutta ei ihan. Iskun pituus on käsittääkseni eri ja sylinterissä on eroja. Mutta tää on tosiaan viilattu ja etujarru on aika mielenkiintoinen. Mä jotenkin luulin, että tää on joku 90-luvun mopo, mutta tää on kuulemma 2004. Aika mielenkiintoinen. Tänään on kyllä aikamoista rossimopo-testipäivät täällä. Pitäisikö meidän käydä melkein vähän radalla koittaa, että mitenkäs tämmönen vanha sotaratsu kulkee? Tää on parasta ajaa isoa rataa pikkumopolla. Tätä ei voi oikein seisaa alta ja ajaa, että alkaa olemaan niin pieni mopo, että tos just puhuttiin sitä, että kyllä näissä on vähän meininkiä tämmöisissä vanhoissa mopoissa, kun nää rämisee ja kilisee ja kolisee, mutta se on ehkä osa tätä lajin henkeä. Oho. Vähän siellä keula klappaa ilmeisesti. Hiiliklimppiä Suzuki DS80. Työnnetään vähän vauhtia tällä. Tähän oikein sutii täällä. Oikein hauska tämmönen, kun on monta tuntia, varmaan 2 tuntia tänään päristellä isommalla pyörällä, niin hauska ajaa tämmöstä vähän pienempää lepsumpaa. Toki tässä on se, että vaihetta joutuu vaihtaa ahkerasti, että ne on isommat pyörät, jaksaa mennä vähän turhaan isollakin vaihteella. Ei oikein seisavalteen voi ajaa, mutta toisaalta vauhtia nyt ei oo ihan hirveesti. Oi vitsi, tää on hauskaa. Tämmönen kunno möykkymäki pikku Suzukilla. Aika hauska peli. Suosittelen